On erityisen surullista toimittaa oman vanhemman siunausta. Sanat tuntuu entistä vajavaisemmilta. Olin äidin kanssa ihan lopussa ja viimeisillä hetkellä ja hän oli valmis. Hän teki työnsä, kasvatti lapsensa. Ei sitä voi surra. Varsinkin kun tietää, mikä odottaa tuolla puolen. Ja tosissaan, jos kukaan haluaisi sanoa muutaman sanan Hildasta, niin nyt ihan sana on vapaa. Oikein lämpimästi tervetuloa. Kaikenlaiset muistot, pienet ja isot. Vuos nämä pohjat pois. Vieläkö sinulla on se kapakka? Gastropubi. Joo, pikkuhiljaa päästään taas jaloilleen. Eipä sitä tiedä, tuleeko asiakkaat takaisin. Onko kirkossa nykyään asiakkaita ollenkaan? Kaikki jaetaan pois. Mitä te meinaatte? Siis lähinnä seurakunnalle tai kierrätykseen. Hän lajitteli ne itse. Ne on meillä tuolla vanhassa huoneessa. No, tarvitteko te apua tai jotain? Ei tarvii vaivautua. Mä itse asiassa hirveän mielelläni otan sut avuksi pariksi tunniksi. Äiti vaatimalla vaati päästä Ateenan vapaakirkolle apukädeksi. Vaan että pääsis Kreikassa käymään. Joo, aikansa nörtti. Puhuuko isä sulle koskaan papasta? No eipä oikeastaan. Aletaanko tekee? Joo. Katos tätä. Onko tää Kreikasta? Peloponnesuksesta. Hei idiootti.
Uutiset juntan kaatumisesta on tullut tänne asti. Olen alkanut muistella asioita. Mikä meininki? Pakkaus on aika lailla valmis. Mä laitan saunan lämpiämään. Ei, mä voin tehdä se. Ota sitten kylpy palkaksi. Paprikat ja valkosipuli ovat hiljattain tulleet tänne, mutta yhtään ainutta olivia ei löydy mistään. Uuso joutaa edelleen helvettiin. Navastakin juotuna. Olin niin kateellinen ihollesi, joka ei palannut, kun minun täytyy kylpeä jogurtissa. En vaihtaisi ainuttakaan muistoa, ja on erittäin tärkeää, että sinä tiedät sen. Sanon tämän, koska sinun täytyy tietää, että olen mennyt naimisiin. Ja minulla on poika. Hänen nimensä on Aimo. Syttyykö? Aimo on sinun poikasi. Tää selittää, miksi iskä on aina inhonnut mua. Aimo. Hei, eihän me tiedetä, mitä isä tietää. Mä oon sietänyt häntä kauemmin kuin sinä. Kyllä hän tietää ihan tarpeeksi. Äiti ei tahtoisi tätä. Hän ei edes lähettänyt sitä kirjaa. Äiti jätti tän vaan tahallaan meidän löydettäväksi. Mä en usko tota. Se sanot on vaan sen takia, koska mä olen velipuoli. Aimo. Ei sitten. Sinun totuuttas me kuuntelemme ja antimesi hyväksymme. Tässä elämässä ja seuraavassa. Aamen. Aamen. Miksi sitten tullut Kimin ristiäisiin? Mitä tarkoitat? Pojan poikasi. Raakkel tuli. Äiti tuli. Miksi sä et? Miksi luulet? Teit lähtiessäsi hyvin selväksi, että et halunnut olla tekemisissä. Mitäpä minä aikuisen miehen vaatimuksiin puutun. Mä en halunnut olla pappi, se siitä. Sullehan se vaan oli elämän ja kuoleman kysymys. Kyllä sinäkin pitkään halusit ja kaikki oli järjestetty. Sitten sä vaan ilmoitat koko seurakunnalle, että alat myydä viinaa. Pettymyksen kyllä kestää, mutta Hei, pitääkö vielä hävetä? Mä rauhoittukaa halusin molemmat. vaan miellyttää sua, mutta mä en ikinä kelvannut. Ja sit kun mä lähdin, niin sä sait lopultakin tekosyyn sun paskamaisuudelles. Kaikista ajankohdista, jolloin olisit voinut nostaa asian esille, valitsit nyt. Aikaa kyllä on ollut. Vuosia. Mutta sinua ei näkynyt eikä kuulunut. Ei silloinkaan, kun äiti sairastui. Mä tiedän, että äidillä oli mies Kreikassa. Joten kerropas nyt, mikä sua oikeasti riepoo?
No, mä olin äidin kanssa, kun hän kuoli. Joo. Sä oot jo kertonut. Hän kuoli itkien. Sä mietit, miten isä kohteli sua väärin. Ja isä miettii, kuinka sä kohtelit häntä väärin. Ja väliin jäädään me kaikki muut. Eikö tää saisi jo loppua? Mä luulin, että sä katsoit tätä. Tiesitkö sä tästä? En minä kysynyt, mutta en ole tyhmä. Minä en vielä osannut olla isä. Viina vei omani niin pian. Kun sinä kasvoit, niin minua pelotti, että miten sinulle käy, jos minä en. No miksi et sä tullut ristiäisiin? En minä muista. Miksi et tullut käymään? En mäkään muista. Olit kyllä puhtain poika radan tällä puolen.